Moro! Mä oon Tere Sammanlahti, kokoomuksen eduskuntavaaliehdokas Uudeltamaalta ja mä oon sitä mieltä, että opintotuen tuloraja on jopa suomalaisessa tulonsiirto- ja kyttäysjärjestelmässä outo kummajainen. Siitä haittaa niin opiskelijoille, yrittäjille, verottajalle kuin koko kansantaloudellekin, mutta silti opiskelijaköyhyydestä huolissaan olevat poliitikot ei saa tätä kannustinloukkua purettua. Opintotuen tuloraja on yksi niistä monista tavoista, joilla työnteosta on tehty suomalaisille mahdollisimman luotaan työntävä vaihtoehto, ja häviäjiksi jää erityisesti ne pienituloiset opiskelijat, joita juhlapuheessa mukaan halutaan auttaa. Opintotuen tulorajan kanssa kikkailu oli opiskelija-arkipäivää jo 2000-luvun alussa, kun mä itse vielä opiskelin Oulun ammattikorkeakoulussa. Mä tein tuolloin henkilöstövuokrauspalvelun kautta kesätöitä kumia kemian teollisuuden yrityksessä ylityö- ja tulospalkkioiden kannustamana. Työviikot venyi parhaimmillaan yli 70 tuntia, jolloin tienestit saattoi lähennellä 4000 euroa. Ensimmäisen kovapalkkaisen kesän ilo muuttui aika nopeasti katkeruueksi, kun tajus joutuvansa maksaan useamman kuukauden opintotuen takaisin. Tuntui äärimmäisen turhauttavalta, että ahkeruudesta rangaistiin niin kovalla kädellä, vaikkei se ollut keneltäkään pois. Päinvastoin. Seuraavina kesinä mä olin sitten ajankäytön suhteen viisaampi. Kun työt aloitettiin toukokuussa, niin hanskat lyötiin naulaan pari kuukautta myöhemmin ennen heinäkuun loppua, ettei tulorajat vahingossakaan pauku. Tällä tavalla kukaan ei voittanut. Mä jäin ilman lisätienestä ja kipeästi työvoimaa etsinyt teollisuusyritys jäi ilman työntekijää ja verottaja ilman veroja. Olisi sitä voinut painaa tietysti pitkiä ja raskaita viikkoja aina syyskuulle asti ja tietysti koko talven ajan viikonloppuisinkin, mutta opintotuen takaisinperintä olisi leikannut nettohyödyn olemattomaksi. Niinpä oli taloudellisesti kannattavampaa jäädä aikaiselle kesälomalle ja säästää itsensä ylimääräiseltä byrokratialta. Järjestelmä pakotti tuolloinkin laskutaitoisen opiskelijan pidättäytymään työnteosta, koska pahimmillaan työntekoon käytetty aika saattoi näkyä nettotulojen tippumisen. Työtä tekemällä käteen siis saattoi lopulta jäädä vähemmän rahaa kuin työstä kieltäytymällä. Tällaisen kannustinloukun ylläpitäminen tuntui järjettömältä silloin ja tuntuu siltä edelleen. No, 15 vuotta myöhemmin, vuonna 2019, noin 40 000 suomalaista opiskelijaa joutui Kelan takaisin perintään tehtyään liikaa töitä vuonna 2017. Jokainen voi kuvitella, millaisia ongelmia systeemiin piilotettu reilun vuoden viive voi takaisinmaksun suhteen aiheuttaa. On surullista, mutta silti ymmärrettävää, että tulon menetyksen ja takautuvan rangaistuksen pelossa moni opiskelija mieluummin kieltäytyy työstä. Kuten jo todettua, tästä on haittaa niin opiskelijoille, yrityksille, kansantaloudelle kuin verottajallekin. Kukaan ei voita järjestelmässä, joka rankaisee työnteosta ja kannustaa työstä kieltäytymiseen. Kuka tahansa ymmärtää tulorajoihin liittyvät kannustinongelmat, mutta silti niiden poisto on vastustettu muun muassa vetoamalla opiskelijoiden unohtumisella työelämään ja jäämisellä ikiopiskelijoiksi, jotka ei muka koskaan suorita tutkintoa loppuun. No tämähän oli aivan todellinen ongelma vielä vuosituhannen taitteessa, mutta nykyään yliopistolaissa hyväksyttävälle opintoajalle on asetettu takaraja. Toisin sanoen, tulorajojen poistamisella tuskin olisi vaikutusta opintoaikoihin, mutta antaisi kuitenkin opiskelijoille mahdollisuuden tehdä enemmän töitä oman hyvinvointinsa eteen. Opintotuen tulorajan säilyttämistä puoletaan myös vetoamalla siihen, että opintotuki on opinnot mahdollistava tulonsiirto, eikä sitä pitäisikään maksaa taloudellisesti hyvin toimeentuleville. No, tämä on sinällään ihan ymmärrettävä näkemys, mutta kokonaistaloudellisesti ja kannustinvaikutuksiltaan silti perustelematon ratkaisu, kuten palkansaajien tutkimuslaitoksen raportissa arvioidaan. Tämän raportin luvuista käy ilmi, että nykyinen tuloraja heikentää työnteon kannustimia ja lisää tulonsiirtojen tarvetta. Pelkästään tulorajan nostaminen 18 000 euroon nostaisi valtion saamia nettotuloja noin 6 miljoonaa euroa. Aatelkaa, valtio käyttää joka vuosi vähintään 6 miljoonaa euroa järjestelmään, joka tekee työnteosta taloudellisesti kannattamatonta. Toki verotuloja merkittävästi tärkeämpää kuitenkin olisi se, että yhä useampi opiskelija saisi mahdollisuuden parantaa elintasoaan omalla työllään. Yritykset saisi tarvitsemansa työvoimaa ja taloudellinen toimeliaisuus Suomessa parantuisi.
Ja täytyy muistaa, että kyse ei ole pelkästään opintojen aikaisista tuloista, vaan työnteolla on pitkä liuta muitakin positiivisia vaikutuksia. Ansioluettelon parantuminen, kokemus työelämästä, työyhteisöstä saadut sosiaaliset kontaktit ja työelämäverkoston kasvaminen parantaa opiskelijoiden elämänlaatua sekä helpottaa työllistymistä myöhemmin työuralla. Nämä on monelle työelämään hyppäävälle nuorelle äärimmäisen tärkeitä asioita, vaikka niiden rahallisen arvon laskeminen onkin aika lailla mahdotonta. Olisi myös yhteiskunnallisesti äärimmäisen tärkeää, että meidän järjestelmä kannustaisi ennemmin työntekoon kuin työn välttelemiseen, vai mitä? Millaista mittaamatonta haittaa niin yhteiskunnalle kuin ihmisten ajatusmaailmallekin aiheuttaa kyttäysjärjestelmä, joka palkitsee työn välttelemisestä ja rankaisee työn tekemisestä. On aivan absurdia, että tilanteen on annettu jatkua tällaisena vuosikymmenien ajan, eikä asia ole opiskelijajärjestöjen aktiivisuudesta huolimatta tullut korjatuksi eduskunnassa. Opintotuen tulorajan poistaminen tai nostaminen siis hyödyttää niin opiskelijaa, yhteiskuntaa kuin yrityksiäkin. Tämä kaikkia hyödyttävä uudistus, opintotuen tulorajan poistaminen, pitäisikin ajaa välittömästi eduskunnassa läpi. Tämän tavoitteen toteutumiseen nämä voit vaikuttaa tulevissa eduskuntavaaleissa äänestämällä viisaasti. You the people have the power to make this life free and beautiful, to make this life a wonderful adventure.